Afrikassa Chickadua joella. Pieni poika huuakotti rohkea kuin leijona. Asuivat he kylässänsä, huua sekä ystävänsä. Siten asui huuakotti, hän oli oikea hottentotti. Metsän peitossa kylä oli aivan joen rannalla. Usein nähtiin norsulaumoja leijonan jälkiä sannalla. Metsään ei siis mennyt kukaan, ellei ottanut keihästä mukaan. Aina se myöskin huua otti, hän oli oikea hottentotti. Kerran yöllä kylä nukkui, kuului kumma kahinaan. Heräsi nyt huua heti, mikä on tuo rahna? Silloin huua oivalsi, nyt on jotain hullusti. Tiesi myöskin huuakotti, ei se voi olla hottentotti. Ei leijonaksi myöskään voinut huua sitä luulla. Papuheimon kuiskaukset tännekin voi kuulla. Tekeillä on ryöstöretki, kohta hyökkäyksen hetki. Meistä tehty on jo motti, nukkuu joka hottentotti. Hän hiipi ulos kuulostellen käsi korvan takana. Ja ryömi sitten rummuille, oli kalpea kuin lakana. Hän otti rummun suurimman, kaikki kuuli kuminan. Rummutti niin huuakotti, ylös joka hottentotti! Rosvojoukko rynnistää jo kylää kohti tuolta. Valmiina on hottentotit, enää ei nyt huolta. Hyökätessään rosvot näki, hereillä on kylän väki. Silloin jalat alleen otti, nauroi pieni hottentotti. Näin kuningas hän lausui, juhluan tämä prisikseni. Jou, saa toivoksesi jalkapallon sekä tyttäreni. Ja koko loppuikäsi kuninkaan oot kaveri. Punastui jo huuakotti, vaikka oli oikea hottentotti.